asiaa, että jos vaikka aloitetaan tuosta ihan teidän musasta, eli Bulgaria-albumista tietenkin puhutaan, niin tuossa Impen arvostelussahan mainittiin tämä maailmanmusiikki ja etnohörhöily, niin mistä nämä kaikki vaikutteet tuohon teidän musiikkiin tulee? Et ehkä tarkennuksena niin, että mistä itse kullakin niin kun on lähtenyt toi kiinnostus noihin soundeihin ja miten olette niihin tutustunut? Haluatko sä Antti vastaava? No jos mä vastaan ensin, kun mä oon kuitenkin näiden kappaleiden säveltäjä. Tähän orkesteri on syntynyt jo reilu 10 vuotta sitten ja silloin mua henkilökohtaisesti lähti kiinnostumaan, lähti niin kuin musiikin tekemisessä ihan täysin uudelle alueelle, eli niin kuin toi niin kuin itämaista vaikutteita. Itämainen melodiikka ja itämainen rytmipolitiikka alkoi kiinnostaa ja rohkeasti sitten perustettiin bändin jätkeen kanssa ja lähtiin kokeilemaan, että millaista tavaraa sieltä oikein lähtee tulemaan. Tämä aika silleen niin kuin viidakko vei sen kanssa viidakkoon meiningillä. Tässä ollaan edelleenkin liikenteessä. Jotain uutta etsimässä, sanotaan näin. Miten toi etsintä sitten teidän niin kuin tapauksessa tapahtuu? Että miten niin kuin noita uusia vaikutteita aina lähdetään etsimään? Tämä menee vähän niin kuin miehistövaihdoksetkin on ehkä aina vaikuttanut asiaan. Itselle mä oon ollut tässä Antin kanssa alusta asti jollain tavalla. Se oli vähän eri niminenkin bändi joskus aluksi ja mitä kaikkea. Niin. Eikä se ollut ollenkaan niin punk silloin heti alkuvaiheessa. Musta tuntuu, että se ryminä tuli messiistä kanssa, kun jonkun rumpalin kanssa löytyi semmoinen vaihde siihen touhuun taas. Mitähän tuohon sanoisi. Itselle tämä on ehkä kuitenkin ennen kaikkea semmoinen live-bändi, koska se on niin mukavaa päästellä. Niin, kai mä voin tuohon sitten myöskin sanoa osittain, että kai se nyt vaikuttaa, että nyt ollaan menty enemmän kaupalliseen suuntaan, että meillä on oikein noita tahtilajeja ollut nyt mukana nyt uusimman luvun aikana ainakaan sen kummemmin, että enemmän suoraan nelospohjaa se tahti, jolla on menty. Mutta ei sitten sinänsä haittaa, että kyllä sieltä nyt pystyy se skaalat kaivamaan kuitenkin esiin sinänsä. Että yhdyn tuohon viimeiseen, että pääsee päästelemään enemmän live-bändinä, tai itsekin pitänyt tietenkin. Levyn tekeminen on aina oma haasteensa, mutta kyllä siitäkin hyvä tuli kuitenkin. Anarkistanista on tosiaan kulunut toi 3 vuotta, niin miten tämän uuden levy tekeminen sujuu, että milloin nämä biisit on esimerkiksi kirjoitettu ja miten te ylipäätään kirjoitatte tätä musaa bändinä? No mun tekemiä biisehän nämä on, että jos se on vaiheessa tuon pyörittelen, se on tosi hieno prosessi, kun sävelys lähtee syntymään kaikessa rauhassa kotioloissa, pyörittelen niin kuin aika muutenkin aika paljon soittelen joka päivä niin kuin erinäisiä soittimia, puolisoittimia, kitaraa, pianoa, mitä sattuu käsillä olemaan. Jossain vaiheessa tuntuu, että jotain on tuossa niin sanotusti lihaksi, että joku sävellys lähtee tulemaan. Se on henkilökohtaisesti aika iso prosessi niin kuin pyöritellä ensin, tutkia, että onko tässä jotain uutta niin kuin syntymässä vai. Pyörittelen kaikessa rauhassa, etin vähän sävellajia ja jos se on vasta tuon sen treenikselle, kyllä se siinä vaiheessa on pientä soitusvaraa jätetty orkesterille. Tietenkin jätkät sanoo oman mielipiteensä. Mulla on aina jäänyt semmoinen olo kuitenkin, että on aika vapaat kädet ollut siinä kohtaa, että kun sä tuot jonkun riffin sinne treenikselle, niin on se siis kuitenkin, mä aina pitänyt kyllä siitä, että se on aika usein sun määritelmäkin on voinut olla, että se on semmoinen tomikomppi, ja sitten kuitenkin miljardin eri tapaa toteuttaa tomikomppi. Sen jälkeen se on ihan aika silleen niin kuin mukavasti vastuuta kuitenkin omillakin harteilla aina kokenut oleva. Joo, hyvä. Näin basistina sanoit siis tuon Tomi Kompin, mutta joo, kyllähän joo, se rumpali ei ole siis paikalla. Rumpali ei ole paikalla, nyt se ei päässyt. Sillä oli kiireitä. Vähän vihjasit tuossa haasteista levynteon kanssa, niin miten tämä levytys sitten sujuu? Niin, se on haastavaa tietenkin tuommoista musiikkia, että miten se saa mahdollisimman elävän kuuloiseksi, niin purkittaa
Et kuitenkin meidän studiotarpeemme ovat aika sinänsä yksinkertaiset, että siinä lähdetään kuitenkin äänittämään instrumentti kerrallaan periaatteella. Ja ei voi oikeastaan, liveä on niin vaikea tehdä, ottaen huomioon, että on puhaltimia mukana, niin se vuotaa nyt ihan taatustikin. Niin erilaisilla asetelmilla kuitenkin saatiin se, että siitä tulisi mahdollisimman hyvä ja elävä kokonaisuus kuitenkin. Joo, te olette nyt muutamankin kerran tässä maininnut nämä live-keikat. Et mä en tiedä, onko sitä sit veistä haavassa, mutta ehkä näitä on mukavakin muistella, että heititte Aurajoessa tuon taidelautta keikan, niin millainen kokemus se esimerkiksi oli? Sehän oli tuolla erittäin erityinen ja erikoinen kokemus soittaa tuolle ja tehdä tuommoinen merirosvoemainen esitys, että hyökätään sinne Aurajokeen ja ilman hirveästi sen kummemmin ilmoittelematta kenellekään, että ollaan tulossa. Niin minusta se oli miellyttävä, mitä nyt sähkö kerran katkesi kesken keikan, mutta yleensä saatiin sitten takaisin toimimaan. Siinä oli erikoinen tunnelma yrittää ylläpitää sellaista intensiteettiä, kun yleisö on 20 metrin päässä, eikä voi oikein tuijottaa silmiin ketään. Outoa soittaa joka suuntaan. Se oli sellainen vähän vastaavalla tavalla vieraannuttava kokemus, kun se striimikeikka soittaa pelkästään valoille ja savulle. Ja kameroille. Vajaa henkeä sopivasti tekin olette päässeet striimikeikan makuun, niin mitä mietteit noista striimikeikoista, että ehkä niin kuin molempina soittajina ja sitten ehkä yleisönäkin? Olen katsonut se meidän oman keikan. Ei ole kyllä mun juttu tuo striimi suoraan sanottu, tuo striimauskeikka niin kuin soittajana eikä yleisönä. Mä olen jotenkin hirvittävää niin kuin olla siellä esiintymässä, että ei ole minkäänlaista yleisöä. Että se on enemmän se, että striimikeikka toteutetaan, että niin kuin se olisi livekeikka lavalla, että sekin pystyisi toteuttamaan erilaiselta, vaikka muusikot soittaa toisilleen, että se olisi vähän semmoiset enemmän jami-tyyppinen juttu, niin siinä pääsisi ehkä enemmän ilmeeseen, että todella hankala soittaa ilman yleisöä, että se on, että treeneissäkin on helpompi soittaa silleen toisilleen kuin joo, soittaa oli savulle ja kameroille. Joo, todella omituinen. Joo. Mitä sanoo maestro siellä? Niin, sitä samaa. Että se on kyllä tosi vieraannuttavaa. Hankala keskittyä olemiseen. Oli jotenkin oma ajatus se striimikeikan järkeä varsinkin, että hassu, että sitä on niin vähän. Jos seuraavan kerran toteutetaan joku striimikeikka, niin otetaan silleen, että voidaan soittaa vaikka ringissä keskenään ja kameramiehet kulkee se jossain olan takaa ja tavallaan kärpäsenä katossa sille, että pystytään soittamaan toisillemme eikä millekään fiktiiviselle yleisölle jossain. Se tuntui vähän niin kuin helvetin urpolta seistä sille rivissä ja esiintyi jollekin, ketä ei ole siellä. No niin, no, aika pitkälle. Muuten striimikeikkoja itse on katsonut jonkun verran. Niin, kaikki tuntuu tekemään se sama asia. Niin, sama asia. Ei se tunnelma oikein välity silleen. Silleen netin välityksellä oikein kunnolla mun mielestä, että on niitä ollut hauska seurata, jotka on tosi ammattimaisia produktioita, että niissä on tehty jopa mainoskatkoja ja kaikkea kivaa siihen ympärille, mutta en mä tiedä, se on tosi hankala välittää se energia siitä jotenkin toisille. Nyt kun tässä on vähän sivuttu tätä keikkojen puutetta, niin miltä teidän näkökulmasta esimerkiksi tällä hetkellä nyt näyttää tuon Turun musiikkiskene tänä koronan runtelemana aikana? Niin. Heikkohan se Turussa muutenkin, että eihän täällä ole edes kunnolla esiintymispaikkaa, vaikka korona ei olisikaan. Sinänsä onhan tämä nyt parannut. Alamäessä jo vuosia. No, on tämä nyt tullut taas jotain uutta, että tuo entinen klubi on avattu uudelleen. Mä en muista, mikä paikka siellä nyt oli. Mutta katsoa, miten senkin käy, että kuihtuuko se tämän koronaan tai kiinnostaako turkulaisia. Yleensä on hirveästi edes käydä keikoilla, että sekin on ollut yksi ongelma tässä kaupungissa, että